Haluatko käyttää Helsingin yliopiston kirjaston hankkimia kirjoja, artikkeleita tai lehtiä missä tahansa verkon välityksellä? Jos olet Helsingin yliopiston opiskelija tai henkilökunnan jäsen, sinun ei tarvitse tulla kampukselle, vaan voit käyttää aineistoja myös etänä. Tarvitset kaksi asiaa, jotta Helsingin yliopiston kirjaston sähköiset kokoelmat avautuvat sinulle. Aineiston käyttö onnistuu Helsingin yliopiston verkon ulkopuolella, kun sinulla on voimassa oleva Helsingin yliopiston käyttäjätunnus. Käyttäjätunnus on avaimesi etäkäyttöön. Helka on helpoin reitti Helsingin yliopiston kirjaston hankkimaan e-aineistoon. Saatat löytää Helsingin yliopiston kirjaston kokoelmissa olevan kirjan tai artikkelin muualtakin, mutta aineisto ei välttämättä aukea. Jos haluat käyttää kirjaston kokoelmia etänä, valitse siis oikea reitti ja hae aineistoa Googlen sijaan Helkasta. Helkan kautta pääset etänä myös kirjaston hankkimiin tietokantoihin, esimerkiksi Scopukseen tai Web of Science. Mene ensin osoitteeseen helsinki.fi/helka. Kirjautumalla Helkaan saat käyttöösi kaikki hakuliittymän ominaisuudet. Voit esimerkiksi tehdä varauksia tai tallentaa hakujasi. Aineiston linkit toimivat automaattisesti myös etänä, kun olet kirjautuneena Helkaan yliopiston käyttäjätunnuksella. Saatavilla verkossa teksti kirjan, artikkelin tai lehden tiedoissa kertoo, että kyseessä on e-aineisto. Voit nähdä myös painikkeita, joista pääset suoraan sisältöön. Aina näitä painikkeita ei kuitenkaan ole, jolloin pääset aineistoon kohdasta saatavilla verkossa. Kohdassa Näytä verkossa voit tarkastella aineiston saatavuustietoja. Vaihtoehtoja voi olla useita. Klikkaa linkkiä päästäksesi aineistoon. Jos ruudulle avautuu ikkuna, joka pyytää Helsingin yliopiston kirjautumista, syötä käyttäjätunnus ja salasana päästäksesi aineistoon. Nyt pääset etenemään aineistoon, joka on käytössä Helsingin yliopistossa. Huomioithan, että sinulla on velvollisuus noudattaa aineiston käyttöehtoja. Tarkempia ohjeita e-aineistojen käyttöön löydät Helsingin yliopiston kirjaston verkkosivuilta. Haluatko linkata kirjaston aineiston Helsingin yliopiston opiskelijoille tai muille yliopistoyhteisön jäsenille? Sinun kannattaa kopioida aineiston linkki Helkan tiedoista kohdasta Pysyvä linkki. Kun olet kopioinut linkin Helkasta, voit liittää sen esimerkiksi Moodle-alueelle. Helkan pysyvä linkki ei muutu, vaikka aineiston saatavuustiedot muuttuisivat. Vaihtoehtoisesti voit etäkäyttää Helsingin yliopiston kirjaston aineistoja VPN:n avulla. Varmista ensiksi, että olet asentanut koneellesi VPN-ohjelman. Jatkossa riittää, että laitat VPN-yhteyden päälle. VPN-yhteyden avulla pääset kirjaston hankkimaan e-aineistoon myös yliopiston verkon ulkopuolella. Kun laitat VPN-yhteyden päälle, valitse vaihtoehto UHVPN Oruge. Toinen vaihtoehto UHVPN Helsinki Fee Only blokkaa pääsyn kirjaston aineistoihin, vaikka olisit kirjautunut Helkaan. Löydät ohjeet VPN:n asentamiseen ja käyttöön Helsingin yliopiston tietotekniikkakeskuksen sivuilta. E-aineistojen etäkäyttö ei edellytä VPN:ää, vaan voit käyttää aineistoja myös Helkan kautta.